Miksi päädyin Mepun biokonttiin, niin kuulin muilta maanviljelijöiltä hyviä käyttökokemuksia. Ja tämä modulaarinen rakenne, että sai päättää kummalla puolella on säiliö ja mikä on uuninkätisyys, niin se sopi tähän mun kuivurille hyvin. Sitten oli ihan testattua faktaa siitä, että millä hyötysuhteella ja millä teholla tätä konttia pystytään polttamaan, ja siinä jopa poltettiin suuremmalla teholla, mikä tämä nimellisteho oli. Tämän yhden syksyn perusteella niin meni kyllä todella pienellä hakkeella, ja aikaisemmat vehkeet oli 8 vuotta, ne oli pikkusen liian pienet mun kuivuriin, ja näissä ainakin nyt teho riitti, että käytän suhteellisen korkeata kuivauslämpöä. Ja sitten tulevaisuudessa olisi tarkoitus vaihtaa niin kuin etäohjattava Mepun autokeskus tuohon kuivuriin myös, jolloin tämä lämpökeskus ja kuivuri keskustelee niin kuin yhdessä, ja sitten sen lämmityksen pitäisi olla yhtä helppoa käytännössä kuin öljylämmityksen.